Ai. Morjesta vaan. Mun kalja unohtui. Ei unohtunutkaan, se oli tässä. Joo, terve vaan. Tässä oli sitten VHS Unboxer ja jakson numero on peräti jo 47. Eli kyllähän tässä ollaan jo pitkä määrä näitä videoita kuvattu ja vähän niin kuin kasetteja näytelty ja laatikoita unboxattu. Mutta hei, tehdään tällä kertaa sillä viisi, että katsotaan kohta laatikko, mutta nyt mulla on tässä mail call, eli niin kuin, mitä nyt posti on tuonut. Katsotaan se ensimmäiset. Tässä on yksi filmi, mutta tämä ei ole mikä tahansa filmi. Oi. The Exterminator. Siinä se on, kuulkaas hyvät katsojat. Aito alkuperäinen. The Exterminator K20. Versio VTC Videotape Centerin leikkaamaton julkaisu, ja vuosi on varmaankin ollut jotakuinkin niin kuin 81 tai 82, jotain semmoista. Siinä se on. Tässä oli viimeinen entry sitten tähän mun kokoelmassa oleviin sinikantisiin tosi haluttuihin kasetteihin, ja näillä mä tarkoitan kyllä sitten todellakin Hitchhike ja Stonea. Siinä on nyt The Exterminator. Yes, sir. Kyseessähän on siis tämmönen Vigilante-elokuvan klassikko, mutta niin kuin kyllä esimerkiksi mun mielestä esimerkiksi Lustikin Vigilante on parempi elokuva kuin The Exterminator. Yleisestä nuhjuisuudesta huolimatta niin kuin The Exterminator on varsin pitkäveteinen elokuva. Ja nämä gore-highlightsit, mitä ei montaa siinä elokuvassa on, ne on kyllä vakuuttavasti tehty, mutta niin kuin yllättävän paljon tässä käytetään niin kuin elokuvan kestosta niin kuin tähän tämmöiseen niin kuin jaaritteluun ja kaikkeen muuhun turhaan, eikä niin kuin siihen, minkä takia näitä elokuvia katsotaan, eli niin kuin street punksien tappamiseen. Mutta tietysti pitää ajatella tätä historiallista kontekstia. Katsokaa tätä kantta, kuin hieno se on. Ja siis jos nyt jostain mä luin netistä, että oli vuoden 1982 oli TV-ohjelmista, että siinä oli keihään heittoa, kuorolaulua ja uutiset oli ja tällä, ja ohjelma loppui siinä jo vähän niin kuin sanoin 10 aikaan illasta, että semmoitteessa ohjelmisto ilmastossa, niin kun sä oot mennyt TV:stä tulevaan semmoista kahdelta kanavalta, ja sitten sä menet videovuokraamaan ja sä näet tämmöisen, niin kuin hienoa se on ollut varmasti, kuin siistiä nyt, oi. Tämmöistä nimittäin ei ollut kyllä niin kuin sensuuri Suomessa kauheasti nähty edes elokuvateattereissa kyllä. Että siinä mielessä niin kuin täytyy ymmärtää, että mikä se historiallinen konteksti on, kun puhutaan The Exterminator-elokuvasta, mikä sitten niin kuin Robert Kintystä teki niin kuin varsin kuuluisan. Eli se olisi joka VHS-kannessa esimerkiksi, mitä Suomessa siltä äijältä julkaistiin leffoja, oli aina, että Robert Kinty, The Exterminator. Eli siis tämä oli siis videovuokraamon kulta-aikojen, alkuaikojen suosikkikasette. Selvä. Mutta siinähän oli Exterminatorista tarpeeksi. Okei, sen verran vielä sanon, että niinku se on julkaistu ainakin 3 kertaa ton jälkeen Suomessa ja enemmän tai vähemmän leikattuna. Esimerkiksi kultakantinen VTC on pari minsaa leikattu, mutta sitten ne myöhemmät julkaisut taitaa olla peräti 10 minuuttia, miten tämä on leikattu. Okei, mutta se siitä. Mennään nyt katsomaan, mitä täällä laatikossa on. Joo! Westron video. Ja tehän tiedätte, mitä mä tykkään Westron videoista. Kyllä, siinä on taas hieno kansi. Hyvin 80-lukulainen kansi tulee mieleen, piirretty nainen. Ja tää on oikein tämmönen pörssihomma, niin kuin joo, tää on ilmeisesti tämmönen tissikomedia, ellei väärin ymmärrä, kyllä. Eroottinen komedia, joo, eli kyllä varmasti tissiä näkyy siinä, joo. Mennään eteenpäin. Frekvensia video, oi, wife contract, suomalainen teksti, hienosti sydämessä. Tämähän näyttää hienolta. Presenting a new galaxy of superstars. Okei, okay. Joo. Tää on varmaan en osaa sanoa tästä mitään muuta kuin, että en varmaan ihan niin kuin yleisimmästä päästä Frekvensia Geten katalogissa, mitä nykyään tulee vastaan kyllä. Että kyllä se pakko uskoa, koska kyseessä on korkean luokan amerikkalainen jännäri. Noni, oi, hieno kans. Sitten vaan.
Joo, sieltä tulee. Oi, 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 oi. Kylä lyttärppäs, perkele, huntra. Oi, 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 oi. Thorn Emin hieno julkaisu. Samanlainen julkaisu kuin Conan Barbaari. Ettei vaan olisi niinku ihan sama saapumiserääkin. Ja saatana harvinainen. Harvinaisempaa kuin kusi ja paska yhteensä. Kyllä. Oi, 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 oi. Siis en ole tätä ennen ikinä nähnyt missään. Enkä missään myynnissä. Huutonetissä pyörii 30 ruotsalainen julkaisu. Mutta tämähän on kyseessä ehtä suomalainen julkaisu. Joo. En muuten ole tätä elokuvaa nähnyt, että en osaa elokuvan hyvyydestä sanoa vielä yhtään mitään, mutta ehdottomasti kaikki tämmöinen Conan Barbaari-tyylinen mättö ja tuota noin niin barbaari-meininki, niin kyllähän se on sydäntä lähellä sitten. Ja ohjaaja Matt Kimber, joka on siis, muistaakseni se oli, oliko se ohjannut jotain blaxploitaatiofilmejä? Kyllä, ja joo, ja porno ja blaxploitaatio. En nyt väärin muista, niin se oli ohjannut tuon Candy Tangerin Man. Joo. Mutta oi saatana, kun on hieno. Perkele. Harmi, kun tämä on tämmöinen pieni koppani, mutta siis toista julkaisua siitä ei oo. Mutta niin on Conan Barbaarikin. Ja tämä menee kyllä hyllyyn suoraan sen viereen. Barbaari kuningatar. Todistetaan vielä, että tämä on suomeksi. Katso, kuvataan läheltä, niin hierotaan oikein teidän naamaa sitä. Noi, siinä. Olkaa hyvä. Joo, sitten. Mikä? Omaksin pahvikantista intohimoa. Joo. Joo. Tää on hyvä tää design. Shoot that tiger. Ne on tosi nokkelia ollut, kun on keksinyt tämän näiden kansilafkan nimen sitten. Mutta ilmeisesti joo, tässä on tämmönen joku erotiikka-elokuva ja mä epäilen, että no niin, joo, siinä. Siinähän sitä taas on lisää, kyllä. Klassikko Jess Franco-elokuva, eli Love Letters of the Portuguese Nun. Ja kyllä, tässä on siis leikkaamaton versio. Ja multa löytyy se kyllä niin kuin vuokraversiona tuolta hyllystä. Ja tässä nyt sitten on aiheellisesti kyllä niin kuin täytyy arkistoida myös omaksinkin julkaisu. Joo, ja ihan kansainvälisesti haluttua VHS-kamaa, koska niin kuin toisin kuin monessa muussa maassa, niin Suomessa jostain syystä tämä elokuva ei joutunut sensuurin saksien kynsiin. Ehkä johtuen siitä, että varsin tämmöinen uskonnollinen teema on tässä. Eli niin kun, varmaan monessa maissa niin kun siihen suhtauduttiin hyvin negatiivisesti, että kirkkoa solvataan. Mutta Suomessa ilmeisesti tämä ei paljon kiinnostanut. Ja hyvä niin. Joo. Sitten vielä, mitäs löytyy? Ultra Flash! Oi, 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 oi! Tässä on kyllä siisti kansi, perkele. Ultra Flash on vuosi 1990. Maailma on kohdannut sen historian suurin katastrofi. Kaikki miehet ovat tulleet kyvyttömiksi, mutta Galaktikan raati puuttuu veliin ja lähettää seksin papittarin Sekan ja hän 28 seksikästä naisagenttia pelastamaan ihmiskunnan. Sugarmanin juonesta. Eroottisessa lopputaistelussa Ultra Flash ja Sugarman kohtaavat. Todella hyvin tehty elokuva, jossa näet 27 kuvan kaunista avaruusagenttia sekä maailman tunnetuimman seksitähden vauhdessa, täydessä vauhdessa. Kukahan se on maailman tunnetuin seksitähti? Olisiko se peräti John Holmes? En tiedä, mutta niinku viittu, kun on hieno kanssa. Ui, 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 yes, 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 yes. Oi, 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 oi. Oi saatana, saatana, sitten löytyy Jytäjengi, pirusoiko, Jytäjengi, se löytyy mulla niinku toisena julkaisuna, ilmeisesti yleisempänä julkaisuna, eli siis toi Master Video julkaisena, mutta tässä on aito alkuperäinen Nicken Soundsidyn julkaisema. Kyllä, joo, siis kyseessähän on Al Adamsonin varsin heikohko teinikomedia, mutta onhan näissä jotain sympaattista, toisin kuin esimerkiksi nykyajan tämmöisissä NS-törkykomedioissa, niin näissä on kyllä oma meininkinsä. Mutta on joskus kattonut, enkä muista sitä juuri mitään, joka kertoo varmasti elokuvan hyvyydestä paljon, mutta niin kuin kansihan on jälleen kerran ihan ammattitasoa kyllä. Hieno. Hieno, hieno. Sitten. Mikäs tää tämmönen? Richard Gere, Kim Basinger. Tuoksahtaa vahvasti mainstreamille, kyllä. Ei armoa. No mercy. Okei. Okay.
Valtion elokuvatarkastama K-16. En tiedä tästä, en ole nähnyt mitään, mutta niin kuin ilmeisesti tämä on joku tämmöinen New Orleans action-homma. Joo. Mutta niin kuin Kim Basinger, mikä vuosi se oli? 86. Joo, okei, että siinä Richard Gere ja Kim Basinger ei ole vielä ehkä välttämättä niin suuria starpoja kuin mitä ne sitten oli 5 vuotta myöhemmin, sanotaan vaikka näin. Toni, hei! Sitten on taas erinomainen kansi. Black Booster, dynamiittia ja olutta. No hei, mitähän siinä niin kuin sitten mies sen enempää tarvii. No, tässä löytyy tuota ensimmäistä, mutta niin kuin tietysti hyllyt on täynnä kyllä sitä toista. No mutta joo, tämä on varmaan aika yleinen julkaisu ja varmaan niin kuin 10 sentti arvoinen, mutta niin kuin, kyllähän siinä on hieno kansi ja varmasti elokuva on täyttä potaskaa kyllä. Eli tämä justiin tämä box office oli kyllä semmoinen halpis julkaisija, että niin kuin mä aloitan, ne on varmaan heti, kun ne on julkaistu niiden leffat, ne on mennyt heti poistolootaan, koska kukaan ei ole niitä vuokrannut. Mutta tietysti roskan ystävällisiä on monta hyvää löytöä. Esimerkiksi Fred Williamsonin toi The Messenger ja Italo-tuotanto Miami Golem, jne. Kyllä siellä hyvää on. Ai sitten! Oi saatana! Tohtori Jekyllin naiset. Hei hetkinen, eikö mulla just ollut Tohtori Jekyllin naiset jossain toisessa laatikossa? Voi helvetti. No, mutta vaikka olisi ollut, niin kyllä niin ei niitä nyt liikaa voi olla. Eli tarinahan kertoo, että joku on peräti maksanut tästä 500 €, mutta niin kun, se on vain tarina ja mulla ei kyllä mitään todistetta tästä, mutta niin kun, joo, jos näin on, niin onnea vaan. Eli siis tässähän on Valerian Borovchukin ohjaama leffa. Ja siis Udo Kier näyttelee, ja epäilemättä kyseessä on tämmönen varsin pornahtava teos, kyllä. Joo, tämähän oli elokuva-arkistolla tuossa vähän aikaa sitten täällä Tampereella, mutta taisi jäädä kyllä nyt väliin tällä kertaa. Eli siis toisin sanoen, mä en ole ikinä kyllä nähnyt tätä filmiä sitten, mutta niin kuin arvokamaa kyllä varmasti tämä Sex Channelin julkaisu on. Joo, hieno kasetti. Tämä onkin ollut kyllä hyvä laatikko. Oi joi. Ja sitten tässä on Papillon, eli R-videon julkaisu. Tämä on näitä, harmi kyllä, R-videon julkaisu. Ne on tässä ihan oudossa kansiformaatissa, että pikkusen pienempiä kuin noi vuokrakansikotelut. Ja sitten yleensä, jos se on alkuperäinen kotelo, niin siinä semmoinen lukitus on tässä kohtaa, mutta tämä ei ole alkuperäinen kotelo, ja tämä on vissiin R-videosarjan yleisempiä kasetteja, joten niin kuin tässä ei kyllä niin kuin ole kauheasti nyt sillä lailla hurrattavaa. Mutta kuitenkin, siis huippuleffa, ei siinä mitään. Että jos ette ole Babylonia katsonut, niin suosittelen vahvasti kyllä katsomaan sen. Kapteeni Mikula, joo, no niin, nyt päästään sitten näihin oudompiin julkaisuihin, eli Videorama-julkaisuihin. Elikkä, Videoramahan nämä julkaisi paljon tämmöistä eurooppalaista elokuvaa Suomessa. En tiedä, mikähän vuosi tämä voisi olla, varmaan 80-luvun puoliväliä tällainen, mutta näissähän on yleensä vähän semmoista artsympää ja krimahtavaa, ja kaiken näköistä tuommoista ranskalaista, unkarilaista, romanialaista, mitä kaikkea tuommoista ihme leffaa, mitä ei kyllä taatusti sitten minä ole julkaistu. Ja varmasti niin kuin DVD-julkaisutkin on kyllä niin kuin, on kiven alla. Sitten tässä on joku tämmöinen, Yves Montand, Catherine Ross, varmastikin ranskisfilmi. Tämä on varmasti joku toimintafilmi, Yves Montand, joo, siinä on semmoinen. Nämä tietysti niin kuin, no joo, on näissä tavallaan niin kuin näissä, on oma meininkinsä näissä kansissa, mutta niin kuin, näin niin kuin, en mä tiedä, nykykatsojan silmiin ei nyt ihan älyttömän houkuttelevalta ne näytä, jos sanotaan vaikka, verrataan tähän. Katsotaan sinne. Jos mä olisin mennyt pikkuvilho, olisi mennyt 80-luvulla videovuokraamoon, niin kyllä mä luulen, että se olisi mennyt tällainen. Jaha, otetaan sitä. Mutta se siitä. Sitten hei, tässä on Öljyä, pimuja ja roistoja. Jälleen jatketaan Videorama parissa. Joo, näyttää taas niin kuin, kyllä niin kuin tosi laatu pätkältä. Brigitte Bardot, mä en, kun näissä ei mitenkään mainita tätä valmistusmaata, niin mun on vaikea kyllä sanoa, mutta mä veikkaan, että tässä on kyseessä italialaiselokuva, koska siinä on Claudia Cardinale.
Joo. Mun mielestä tää on julkaistu monta kertaa Suomessa muutenkin. Punainen ilmapallo kautta valkoinen ori. Joo, onko tässä niinku kaksi leffaa vai mitä? Mustavalkoisia? No niin, nyt näyttää kyllä tosi artsy-fartsyltä. Valkoinen ori on moninkertaisesti palkittu, bla bla bla, mustavalkoinen, bla bla bla. Punainen ilmapallo on suurimmoinen värielokuva pienestä pojasta, ja joka saa ilmapallon. OMG. Okei, okay, joo, siis niinku... Värielokuva pojasta, joka saa punaisen ilmapallon. Pidetään mieluummin noin. Sitten on vielä muutama videorama. Tuhannesti petkutettu. No joo, nyt aletaan puhua melko harvinaisista kaseteista, kyllä. Että niin kuin, joo, ei kyllä kauhean usein näe myynnissä niin kuin näitä videoramoja ja varsinkaan näitä krimejä. Eli siis tämä oli vissiin ranskalainen tai italialainen joku rikoselokuva, tämä tuhannesti petkutettu. Älkää kysykö, minkälainen leffa se on tai mikä sen alkuperäinen nimi on, koska mä en tosiaan tiedä. Mutta sen mä tiedän, että tämä on ainakin harvinaista kamaa. Kuten on myös tämäkin, autostraada murha. No joo, hetkinen. No voi vittu, mulla oli nämä samat hylmät. Nyt mä aloin muistelemaan, että hetkinen, mullahan oli nämä jo aikaisemmin. Autostraada murha ja tuhannesti petkutettu. Mä oon käynyt nämä jossain videolla läpi, mutta niinku... Voi saatana, näitä on niin paljon, niin ei vaan niin kuin, ei vittu muista kaikkea, mutta niin kuin, no siinä ne kuitenkin on. Ihan vielä samassa järjestyksessä tuli sattumoisin toisesta laatikosta, kuin mistä ne on alun perin tullut. No mutta siinä on tuhannesti petkutettu ja autostrada murha. No, mikäpä siinä. Entäs sitten vielä kadonneiden timanttien metsästä? No niin, nyt on vähän enemmän jo jytyä näissä kansissa, niin kuin verrattuna muihin videoramoihin. Jos katsotaan näitä kaikkia niin kuin tälläin rivissä, niin nyt alkaa olla vähän säpinää tässä. Ei oikeastaan. Mutta tässä on, tässä oli tietysti vähän toista säpinää, mutta sitten tässä on tämmöistä, enemmän tämmöistä action. Joo, mutta niin kuin, jos tästä elokuvasta pitäisi jotain sanoa, niin, tämä on varmaan joku tämmöinen, olisiko tämä joku road movie sitten? En tiedä. Seriffi. No okei, siis niin kuin ilmeisesti kyseessä ei ole... No on tämä varmasti italialainen filmi. Ei se voi olla amerikkalainen. Se vaan niin kuin sijoittuu sitten niin kuin USA. Sitten on vielä yksi filmi. Salaisuus. Trigidant Jobert Noire Enrico. No niin, nyt on kans niin kuin ihan semmoinen mysteeri kans. Joo, saattaa olla vielä harvinainenkin kasettia. Kunnon molokansilla varustettu, niin kuin nämä mahtavia settejä, kyllä. Oi, itse asiassa näissä kaikissa, tässä oli molokannet, kolmessa näistä oli molokannet. Joo, salaisuus, Le Secret. Noni, mystikkaa ja jännitystä. David pakenee salaperäistä vankilasta ja pääsee asumaan Julian ja Tomaksen vuoristoseuraan. Joo, no mutta hei, kyllähän tässä nyt oli jo niin kuin yhden videon edestä taas niin kuin kunnollista matskua. Tää pari aikaisempaa videoa nyt on ollut vähän tämmöistä heikompaa kamaa, mutta niin kuin, eiköhän tämä video todista, että niin kuin kyllä edelleen löytyy hyvää settiä noista laatikoista. Jes, ja postistakin sitä tulee. Sitten tuolla on vielä noin kaksi on vielä avaamatta, mutta eipä anna se. Sen masentaa vaan, kyllä niitä lisääkin tulee sitten. Mutta hei, palataan taas about viikon päästä näihin asioihin. Kiitos. Moro.